tänään kuvataan videoaiheesta, mistä kukaan ei multa mitään kysynyt, mutta mikä mua itteeni kovasti kiinnostaa. Nimittäin minulla on ihan hirveänmoinen paljastus teille. Meikäläinen oli aikana armeijassa Säkylässä, SKVJ Honor, let's go. Mutta mä olin tiedustelija. Toki meillä on P-kausi periaatteessa kaikilla sama, jääkäritoiminnan perusteet JNE, mutta kävi niin, että mä vältyin kokonaan poteron kaivamiselta. Eli mä en oo koko armeijan aikanani, en kertaisharjoituksissa, ennen rotaatiokoulutuksessa tai rotaatiossa oo ikinä kaivannut poteroa. Ja siitä sitten mä oon miettinyt, että mitenhän kauan tuossa poteron kaivussa noin niinku oikeesti menee. Minä ajattelin, koska tykkään kuvata videoja ja tutkia asioita, niin että kaivetaan potero. Eli kuten näkee, niin mulla on nyt ei ole tässä mitään taistelurensseleitä päällä. Mutta mulla oli ajatus, että mä kaivan potero ja aloitetaan tälleen helposti. Eli mulla on ihan kunnon pistolapio tässä käytössä ja sitten vähän tämmönen kevyempi vaatetus. Ja ajatus olisi se, että meikäläinen ottaa aikaa. Ensin katsotaan miten kauan menee makupoteron tekoon. Ja sen jälkeen sitten polvipoteroa ja en mä tiedä pääsenkö mä pystypoteroon asti, että saa nähdä miten soijasta touhua tää on. Kuten tosiaan näette, niin tää lähestää vettä. Eli meno on kova. Mulla on paikkana tästä tämmönen pellonreuna. Löytyy vähän puita. Sitten tosiaan aukempaa peltoa, jossa on aikanaan viljelty. Tosi kivistä maaperää. Mut katsotaan miten tässä käy. Olkoon tää ensimmäinen osa. Otetaan seuraavassa osassa, tehdään sama kenttälapiolla ja sitten jos innostutaan, niin lähdetään vetää kenttälapiolla ja täydessä taisteluvarustuksessa, koska sehän se sitten vasta hupia onkin. Otetaan aikaa, katsotaan miten kauan kussakin suorituksessa menee ja ruvetaan hommiin. Nyt täytyy sanoa ja tunnustaa, että tosiaan kun tää vettä tulee, niin tää nyt on näitä hetkiä kun miettii, että onko tässä mitään järkeä, mutta eihän se selviä kuin kokeilemalla. Aja. Ja vihollisen kuviteltu tulosuunta on tuolla. Mä ite veikkaisin, että semmonen ihan ok makupotero tulee alle puolesta tunnissa tällaisella isolla pistolapilla, kun ei tarvii kyykkiä ja late carrierit päällä remuuta. Varo droneja teemme. Pituus on varmaan ihan hyvä. Ehkä pitää vähän leventää. Muistakaa lapset, että tämmöisen tarvii maanomistajan luvan. Paljon on tällaista kiveä. Tosi ärsyttävää. Tässä on nyt selkeästi multaa niinku päällä. Mutta varmaan tulee hiekkaa aika pian. No niin, nyt alkaa olla tuo maaginen puoli tuntia täynnä. Vähän ehkä vajaa, koska aikaa meni kameroiden kanssa säätämiseen ja kuvakulmien vaihtoon, mutta anyhow, tällainen tästä tuli. What's
up, y'all? Yo, this is MTV Cribs. This is my apartment. Syvyys karkeasti polven alapuolelle. Ei tää nyt 0,5 metriä on, mutta jos menee makaan tähän, niin vähän tuli liian lyhyt. Täytyy jatkaa. Syvyys niinku... No vähän saisi olla ehkä syvempi. Ois vähän turvallisempi olo, mitä nyt saattaa olettaa. Vaikka en mä nyt silleen mistään mitään oikeesti tiedä. Mut tämmönen kova homma. Kovia äijä. Jatketaan hommi. Lisätään se muutama 0,5 metriä tänne päätyyn, niin mukavampi olla. Vaimolle kukkia kotiin. Honey, I'm home! Hyi vittu. Ikävästi iso kivi just tässä. Yllättävän helposti antaa mennyt tähän asti, että ei ollut isompia kiviä eikä juurakkoa. Osuu nyt yksi ainakin sitten. Jos joku miettii, että mistä ajatus tähän touhuun tuli, miksi kiinnosti yhtäkkiä niin paljon poteron kaivaminen, niin pitkälti siitä, kun on Ukrainan sotaa seurannut, mitä siellä tapahtuu, ja moni suomalainen, joka on palvelu Ukrainassa, niin korostaa aina kaivautumista. Tajusin, että tämä kaivautuminen on mulla vähän semmonen, mitä en ole tehnyt, ja olisi hyvä osata. Sillä lähdin nyt kokeilemaan tätä ja selvittelee alkuun näin kevyesti, mutta katsotaan ensi kerralla vähän kovemmassa varustuksessa. Jes, niin tämmönen potero tuli tunnissa. Ihan hyvä makupotero. Maaperä oli yllättävän helppo. Kiviä oli suurimman osan sain pois. Pari isoa kiveä jäi tähän, mitä en kyllä lähde kiskoon, et ei ole mitään järkeä. Mutta pystyy nukkumaan niin, että pää on tuonne päin ja jalat tähän suuntaan. Ei ollut isompia juurakoita, eli siinäkin mielessä helppo. Mutta kyllä tosiaan niin töitä sai tehdä. Katoin just älykellosta, niin semmonen 800 kilokaloria kuluu tunnin sykki tässä. Kyllä tuossa niinku tekemistä on pistolapion kanssa ja ihan niinku aina se helpossakin maastossa, että ei kyllä käy kateeksi tämmösiä kaivella, kun on päivän marssinut ja ehkä sotinut ja mä hissyn ja sit vielä ennen yöpulle käymistä niin saa sitten kaivella pikku poteroa itselleen, jotta ei sitten yöllä osu granaatti jne. Kova homma. Respektit kyllä kaikille, jotka näitä hommia tekee esim. Ukrainassa, niin on kyllä ihailtava arvoinen suoritus. Mun makupotero oli tällä kertaa tässä. Tästä tuli ihan hyvä. Jos tätä jatkaa sillä polvipoteroksi tai sitten ihan niinku pystypoteroksi, niin kyllä siihen polvipoteroon varmaan se toinen tunti menisi. Olettaen toki, ettei tule mitään hirveet isoa kiviä vastaan. Et jos tulee, niin sitten ei oikein voi mitään tai sit puhutaan jo monesta tunnista lisää. Sama sitten pystypoteron kanssa, että jos tässä pitäisi pystyä seisomaan, niin tälläkin suht helpolla maastolla, niin kyllä tähän varmaan menisi ainakin se 3 tuntia lisää, ehkä 4kin. En tiedä riittääkökään. Toki sit alkaa jo uupumaankin ihan eri lailla kuin tälleen, että vetää tunnin sykkeelle. Kiva jos jaksat katsoa videon tänne asti. Kiva jos aihe kiinnosti. Tää nyt oli helppo sijainti, helppo esimerkki. Ja strategisesti nyt sinänsä huono paikka kaivella mitään makupoteroa niin metsän kautta pellon reunaa. Et kyllähän se kannattaisi tuohon metsän puolelle tehdä. Et siitä nyt ei tarvi jokaisen kommentoida, mutta kiitos vaan huomiosta. Lähdetään siitä, että ensi videolla kaivetaan sitten kun on kenttälapiolla sama ja katsotaan miten käy. Mä luulen, että se on paljon hitaampaa, varmaan 2 kertaa hitaampaa. Mä luulen, että se on aika paljon rankempaa, koska siinä on niin lyhyt se varsi, että sit joutuu vielä epämukavammassa asennossa touhuamaan. Et saa nähdä. Mielenkiinnolla oota. Mitä te veikkaatte? Meneekö kauemmin vai miten paljon kauemmin menee?
pistä kommenttia. Jos tykkäsit tästä ja haluat nähdä lisää vastaavaa, niin tykkää videosta, pistä peukku ylös ja iskehän kanava seurantaan, niin näkyillään.